No niin, huomenta. Se olisi päivä kakkonen ja tänään piti sataa vettä. Vissiin paljonkin, mutta ei ainakaan tällä hetkellä. Kello on vähän vaille 8 aamulla ja yöllä on kyllä satanut, mutta nyt ei sada. Piti vähän niin kuin sen mukaan tehdä tämän päivän paikkavalintaa, mutta tää nyt on vähän tämmöistä epävakaasta. Mutta tota niin, kyllä mä tossa on pohdiskellut, että ehkä se on sitten kahden pätkän taktiikka taas, niin kuin eilenkin. Eilen se oli tosi vähän väärä taktiikka. Valitsi kaksi huonoa pätkää yhden hyvän sijasta. Mutta tota niin, mennään tänään nyt samalla taktiikalla, niin ainakin pääsee tota niin, kuvaa enemmän paikkoja. EK7:lla on tosiaan, siinä on oikeastaan kolme mutkaa peräkkäin, missä voi jotain tapahtua, niin saa nähdä, että jos siinä vähän kuvailee kaikkea, että onko just väärä aikaa väärässä paikassa vai oikeassa aikaa oikeassa paikassa. Se jää nähtäväksi. Mutta tota niin, en tosta vähän ostaa eväitä ja sitten kohti EK7. Näin se on nyt päätös tehty. Olen aika pitkään menossa EK8:lle, jos olisi ollut kuiva hyvä keli, mutta mä nyt riskillä jätän sen EK8 väliin. No niin, nyt on eväät ostettu. Jälkeen mä ajateltuna, jos ehkä voin mennä kauppaan, päässä vähän halvemmalla, mutta tuetaan välillä huoltoasemiakin. Kaikki kuitenkin haluaa tietää, että mitä mä ostin eväksi. Suolainen Pringlesi. Sitten löytyi lempparikarkkeja, salmiakkeja, hedelmäpääkalloja. Ei voi tulla huono päivä. Sitten aina pitää olla vähän suklaata mukana. Sitten vähän patukoita. Kotoa tehty sämpylä. Onneksi tän sentään teen kotona, niin ei maksa niin paljon. Ja kokista. Näillä pitäisi koko päivä selvitä tuolla mettässä. Siitä se lähtee nyt sinne EK7. Yeah.
Joo, näin niin kuulonpa enää on jäänyt. No vissi, monta rinkiä sinne. Se oli sitten semmoinen kotikisa. Se on vähän ollut semmoinen tyyli, että joka toinen kotikisa, tää EM-historikki ralli, niin se menee päin persettä. Ja tää oli nyt se joka toinen, mikä menee päin persettä. Ja näinhän se nyt sitten kävi, että pitkään oli menossa EK8 hakkuulle ja aamulla tein sitten päätöksen, että menee EK7 kuitenkin. Ja EK8 sitten kaksi kaatui ja sitten vielä kun saettiin uudestaan EK11, niin kaatui vielä historic escorttia. Aika hyviä vetoja ja tää on mun ehkä tämän kauden tähän asti pahin moka, että näin pääs käymään. Mä jotenkin uskon, että tää päivä on satanut niin paljon ja niin kovaa, että se EK8 paikka ei toimi sen takia, mutta eihän siellä satanut ja sehän toimi. Mut se on tämmöstä. Ei aina voi onnistua. Kiikarit tästä kisasta ja se on lähettävä pettyneenä kohti mäkkäriä ja pitää vähän editoida videoita ja vois katsoa vaikka VRC plussaa. Siellähän on pelkiä Nypres-rallia, siellähän on ollut krunkia tänään ja jos sieltä nyt sattuisi joku vetää ulos päivän viimeisellä pätkällä Nypresissä. Mutta tai tämmönen kisa tällä kertaa. Ja Keravalla sitten uudestaan 2 viikon päästä ja uudella innolla koitetaan sinne lähteä. Tässä on nyt 2 viikkoa aikaa kerää uutta motivaatiota ja silloin jatketaan taas. Se oli siinä. EK7 lähtee pieneltä tieltä, jossa on paaleja vähän joka mutkassa. Sen jälkeen kannetaan isoa valtion tielle, jota jatketaan maaliin asti. Tämän pätkän on ajettu viimeksi 2019.
Riihimäen SM-rallissa. Ja tällä kertaa tällä pätkällä ei runkia ollut. Tässä tulemme vanhaan lansiapaikkaan, joka ei tällä kertaa toiminut. Sitten tulemme ensimmäisen kuvauspaikkaan Sumppuvasuriin. Ja siitä jatkamme seuraavaan kuvauspaikkaan Kovasen. EK8-11 on kokonaan valtion tietä, joka on viimeksi ajettu 2016 F-kupissa. Silloin ei tällä pätkällä runkia ollut. Eikö myöskään ihan hirveästi tänäkään vuonna muuta kuin yhdessä paikassa. Ja se tulee tässä. Tähän uuteen hakkuupaikkaan minä olin koko ajan menossa, mutta lauantai-aamuna muutin pääni, voi harmi, kisan paikka. EK9-12 on myös kokonaan valtion isoa tietä. Alkuosa on jouhempaa, eikä se ole oikeastaan lunkipaikkoja minun mielestä ole. Ja loppuosa kääntyy esittämään paljonkin, siellä on pari hyvää paikkaa. Ajettiin myös viimeksi 2016 F-kupissa. Tästä ristyksestä lähdemme hakemaan vauhtia Neven roikkupaikkaan, jossa Lindholm otti pikkutilanteet tänä vuonna. Tässä vaaramerkillä taas ei mitään, 0+0. Tämän paikan saldoista minulla ei tältä vuodelta ole vielä tietoa. Maalissa ainakin meni Helander 500 maalia. EK10 on muuten sama pätkä kuin EK7, mutta alku lähtee isolta tieltä, joka on viimeksi ajettu 2017 EM-historikkirallissa. Silloin tämä huomio oikee vasen otti yhden talpotin, mutta tänä vuonna 0+0. Tämä oli toinen kuvauspaikka.